Moi! Mun nimi on Iida ja mä haluan kesätöihin maailmanmatkaajaksi. Mun elämän intohimoja ovat muun muassa erilaisten pillien pimputtelu ja totta kai matkustelu. Lisäksi kielien opiskelu ja valokuvaus. Mun tärkeimpiä vahvuuksia ovat erilaisiin olosuhteisiin sopeutuminen, nopea ja tarkka havainnointikyky, sosiaaliset taidot ja tärkeimpänä huumorintaju. No just joo. Elämässä mua motivoi uteliaisuus ja kannan yhtä asiaa aina mukana, siis viiksiä lisäksi, eli positiivista asennetta. Kiitos katsomisesta. Jos te haluatte lähettää mut matkoille kesätöihin maailmanmatkaajaksi, niin painakaa äänestönappia, joka löytyy jostain. Jos te haluatte tietää lisää musta, mun matkoista tai olette muuten vaan uteliaita, niin tervetuloa käymään mun blogissa. Kannattaa pausittaa.